täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin, mun täytyy kävellä näin, mun täytyy kävellä näin. Kun jotain herää sisälläin.